lumipallotreeni. Elikkä juhannuspäivää seuraavana päivänä täällä lumisissa maisemissa Suomen alpeilla. Mites tää oli meillä oli toi takareisitreeni tossa, niin paljon oli se korkeusero nyt sitten? Mitäs se oli 500? 540 se taisi olla, että 140. kyllä täytyy sanoa, että vaikka minkälaista filettä pojalle antaisi ja pitkää lenkkiä vetäisi, niin ei vedä kyllä tälle vertoja. Että Se on syönyt porokebappia lähinnä ja sitten on tätä takareisireeniä ylämäkeen päin ja sitten otetaan tässä seuraavaksi lumipallotreenin jälkeen toi etureisi kautta niinku jänteiden ja nilkkojen liikkuvuustreeni. joo, ja lonkka myöskin siinä. Lonkka, joo, Koska se ojenta ja lonkkahan siinä kisassakin kun lähdetään telineistä, niin sehän on se oleellisin. Ja jos nyt katsotaan vähän tätä, jos voit kertoa vähän tätä maisemaa tuolta sun taustalta alkaa pikkusen pilkottaa, niin mihin me ollaan niin kuin menossa seuraavaksi? Se on ihan tossa on toi Norja. Joo, mikä huippu näistä, voitko osoittaa sormella? Tuo terävä tossa. Niin. Eli tonne noin ollaan menossa. Pystyykö täällä zoomaamaan? Ja halti on siellä päin myös. Me ei nyt tiedetä vielä mikä näistä, mutta se varmaan selvinnee. Joo, mutta tätä kun vedetään tässä pari viikkoa, niin mestaruus on taattu, eikö näin ole? Et, mitään olympiakultaa missään kestävyys- tai nopeuslajussa ei ole voitettu ilman korkean paikan leiriä, tämän tyyppistä, tai alppimajaa tai vastaavaa. Katsokaa missä kunnossa tämä kohde on. Kyllä. Kiitos. Olisiko vielä terveisiä vaikka isännälle tässä vaiheessa? Terveisiä isännälle tietenkin. Että... oliko muut? No hyvä on sillä lailla.